Tervetuloa Jurtsun Tube-kanavalle. Tänään on vuoden, tämän kevään ensimmäinen fillariretki. Sipon kirkolle mennään syömään eväitä. Pumppasin mammankin fillari kumit täyteen. Onko nyt hyvä ajaa? No ainakin nyt. Nythän me löydettiin hyvä eväspaikka. Snadi käppy. Vanha käppy. Eiku tossa. Sitten Telemark. Hyppy. No, no. Mikä on Telemark? Telemark. Sille sivuttai. Aika hieno. Sitten kotia päin. Aika kova tuuli on. Ja tästä voi ottaa. Joo. Siitä sen. Siitä ottaa. Tutun näköisiä palikoita. Oliko sulla tämmöisiä lapsia? Sun lapsilla tämmöisiä? Oli, muistaakseni. Tuon tyyppisiä. Niin, mitä mun pitäisi? Niin, tää on auki just silloin tällöin, on hyvällä säällä. Joo. Ja jos te olette somessa, niin siis siinä siis innen mä etsit päivittää. Facebookiin niin, Facebookiin ja Instagramiin. No mitä mä ottaa seurantaa? Joo. Nyt on oikeeta kauramaitoakin, oikee joo. Merkki. Onko oikein? On, joo. Se on meidän merkki. Tää on meidän merkki. Joo, se on se suomalainen. Joo. Joo, pitää se on aika hyvä kanssa. On hyvä. On hyvä. Vähän niin eri maistuneet. Oh, niin se, toinen mikä on hyvä niin on Eloveena. Me käytetään sitä töissä. Se on kans ihan, se on kans kotimainen. Joo. Niin on ihan. Joo. Ai niin sä et mulle laittanut. Laitettiinko tähän tikkuun? Tää ottaa itse vaan. Ei kun niin. Joo. Hyvä. Ja tästä otetaan korvapuusti. Otapa sä puusti. Se on kyllä hyvänä. Kuka ne tekee? No niin. Silloin ne on kyllä. Silloin ne on hyviä. Vaimon tekemät on parhaita. Ja kokokin on kyllä niinku. Ihan kuin hyvä kokonen. Ja on voita on ja sokeria. No niin. Oi joo. Sit se ei oo mulle nyt sopiva. Mutta Mikko saa nauttia. Otetaan tästä kato. Luukku mun tuli niin lämmin tossa. Otettiin joo, joo, me pyörä. Käytiin tuolla Sipoon vanhalla kirkolla. Niin. Käytiin siellä piknikillä ja. Oh. Siellä syötiin vähän, nyt ollaan jälkiruokaa. Mistä tuonne? Joo, Nikinmäkeen. Nikinmäkeen. Aika lähellä. Mä asutaan ihan tossa niinku, mä melkein rajalla tässä Sipoon. No nyt mä olen melkein aikaa. No melkein, joo. Yes. Hyvä, kiitos. Pitää tulla ajan kanssa joskus. Hyvä.
saadaan nämä tavarat läpi. Hyvä, niin kun laittaa sinne Facebookiin seurantaan. Niin... Joo. Joo. Hyvä. Joo. Hyvä, hyvä. Kiva, voi että ihan. Kiitos. Mä hyrppäsin tohon, että... Joo, ettei tota... kaadut. Tässä yleensä käy kataan niin, että mä roiskin sitten. Kato nyt. Sitten kun meillä on se mökki, oi, niin oi. Sit me haetaan... Tuo sininenkin on niin nätti. Otakkaan näistä. Ai näistä? Niin. Tuolla oli tuolla puolella oli jotain lautasia, missä oli sitä samaa sydä. Kato, valtoisen sukset. Tää on kova. Kiikkutuoli mesta. Ihanaa. Onks sulla kahvis? On. Oh, hyvä. Mut on pakko sanoa. Oi, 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 oi. Hymyillepäs tänne päin. Kiitos. En ole ollut ennen paikassa, missä on terassilla kiikkutuoli. No ei oikein, no kyllä minäkin.